Mitä? Sinä et enää nyrkkeillä. Ihan kuin olisit suuttunut avustani, hiton käppänä. Murryn kohta saat turpaasi, hiton kupparakäppänä. Oli miten oli. Ilo on koko ajan minun puolellani, homokäppänä. Ei vittu, mun pitää pelastaa noin. Juuri kun sain sadon korjattua, minun taloni ja kaikki poltetaan. Oi voi. Kestä vielä hetki, hikkimiiri, olemme kohta valmiita. Missä olette? Kohta saatte köniin ne hiton paskat. Oh fuck, mut saarnataan! Help me! Tappusi iso korva. Voi vittu, nyt se vammainen kaapu aikoo katkaista minun miakkani. Ja pitää estää jotenkin. Nyt miakkasi saa kärsiä. Estän sen. Sillä nimittäin olen possun varjo. Kuka sinä olet? Tappakaa hänet. Tai viekään kosteimpaan vankityrmäämme. Älkääkä antako ruokaa viikkoon. Nyt, toimikaa. Tästä saat, hiton kaapupaska. Oh fuck, mä kuolen. Sentään, tämä on loppusi, hikkimiiri. Ei kaapupaska, minä olen possun varjo. Sain köydet irti. Nyt toimintaan, homoja vastaan. Otankin tämän tästä. Ja sinulla annan taas tästä. Hiton homot. Meitä on kuitenkin 100 teitä kahta vastaan. Meitä voi olla 100. Mutta meitä on monta tuhatta. Valitkaa siitä. Älkää nyt ystävät. Harkitaan vielä niitä veroja. Käykö? Oletko valmis taisteluun, possun varjo? Kyllä olen, kaapupaska. Selvä. Nyt tulee turpaan. Hujaa! Aiotko luovuttaa, possun varjo? Taitasi ovat näemmä ruostuneet, ystäväiseni. Ja nyt loppusilaus. Possun varjo kuolee nyt. Mitä ihmettä? Possun varjo väisti. Katsotaan uudestaan tuota samaa iskua. Että saat, kaapupaska. Tung! Haluat siis ryhtyä tositoimiin. Selkis. Tämä lopetetaan nyt. Apua! Ui vittu, mitä mä tein? Hei, iso korva. Tulethan joskus käymään. Kyllä. Mutta ensin lupaan maksaa runkkausvelkani. Heippa Vinjavan, olette tosi ystäviä. Minä lähden nyt. Hei hei. Oho joo. Tämä tarina on loppu.